Moikka ja tervetuloa kuuntelemaan meidän podcastiamme Puhutaan vapesta. Tässä äänessä Ainu ja Iiris. Jakson aiheena on selvittää sähkötupakan käytön yleisyyttä ammattiopistossa ja kuinka sen käyttöä ennaltaehkäistään. Vieraanamme tässä jaksossa on Riverian terveydenhoitaja Virve. Tervetuloa. Kiitos. Kerrotko lyhyesti, että kuka oot? No joo, eli on terveydenhoitaja Virve Sallanen ja on töissä tuossa Riverialla Peltolan ammattikoululla ja on yksi meistä monesta, että meitä on siellä yhteensä 7. Joo. Se on aika suuri määrä, kyllä, mutta se on kyllä suuri ammattiopistokin. Kyllä. Että. Hyvä, että on monta. Ja miten sähkötupakan käyttö on muuttunut niin kuin sinun työura-aikana? No selvästi siitä on niinku tullut suositumpaa, näkyvämpää. Silloin me on aloitellut 12 vuotta sitten, niin silloinhan sitä ei juurikaan niinku näkynyt. Ja jos näkyy, niin se oli enemmän niinku aikuisten puuhaa. Että kyllä sitä nyt näkee paljon enemmän ihan siis nuorilla ja nimenomaan tuossa meidän oppilaitoksenkin ympäristössä. Kyllä. Että En ole tainnut just tulla silloin ehkä 10 vuotta sitten voisi. Jep. Ja nyt se on yhä vaan nuoremmilla ja nuoremmilla. Niin, niinpä. Et etenkin tuo nuorten sähkötupakoinnin käyttö on niinku yleistynyt todella huomattavasti. Että just esimerkiksi täällä Pohjois-Karjalassa niinku viimeisimmän kouluterveyskyselyn mukaan, niin nuoret käyttää sähkösavukkeita ja nikotiinipusseja yleisimmin kuin samaikäiset muualla Suomessa. Et se on täällä jotenkin tosi yleistä. Et en tiedä mikä sitten sille, niin täällä vaikuttaa siihen, että miksi on just täällä, mutta... Jaa, tuo onkin hyvä Niin. kysymys. Ja just vuonna 2023 on tehty myös kysely, että ammattiopistoissa opiskelevista pojista 6% on käyttänyt ja tytöistä 7% on käyttänyt sähkötupakkaa. Että on siinäkin pieni ero. Niistä vielä niinku tytöt enemmän. Niin. No miten tuo sähkötupakoinnin tai yleensäkin niinku nikotiinituotteiden käytön yleisyys näkyy siellä Riveriassa? Oikeastaan niin kuin kaiken ikäisissä opiskelijoissa tuntuu, että käyttö on niin kuin lisääntynyt, samoin kuin nikotiinipussien käyttö. Et oikeastaan niin kuin se opiskelijoiden kanssa käytävä keskustelu, mitä päivittäin tekee, niin et on tullut vähän semmoinen tuntuma, että se tupakointi ja nuuskan käyttö on niin kuin painunut vähän taka-alalle ja tilalle on tullut sitten tuo nikotiinipussit ja sähkötupakointi. Se varmaan on ehkä semmoinen yleinen virtaus, että Kyllä. ja jotenkin itse ajattelen, että ehkä naispuolisilla henkilöillä niin tuo saattaa olla, että se on niin sanotusti siistimpää, siis yleisesti ottaen, että se on niin kuin puhtaampaa, ehkä voisi kuvitella ne välineet ja muut, että sama nikotiinipussi versus sitten taas niin kuin nuuska, että värittömämpää ja näin päin pois, että olisiko siinä joku semmoinen, mikä sitten selittää sitä vähän yleisempää, en tiedä. Että kuvitellaanko, että ne on vähän parempia kuin tupakka ja nuuska. Niin. Että... Ja todellakin uskottaa, että ne on terveellisempiä, että niissä ei ole haittoja. Tai... Kyllä. Ja ehkä sitten se markkinointikin on hyvin erityyppistä. On. Kyllä. Voitaisiin lisää puhua kyllä näistä altistavista tekijöistä. Kyllä, että mitkä on niinku, tai mitä näytetty siellä niitä altistavia tekijöitä tai mitkä voisi olla. No varmaan ainakin niinku just se semmoinen houkuttelevaisuus, että se ulkonäkö jo itsessään, sitten just ne uskomukset siitä, somevaikuttajienkin kaikki tämmöinen markkinointi, ihan perinteinen ryhmäpaine on kans varmasti käyttäjillä Se on yksi. ehkä varmaan semmoinen suurimmista kanssa. Ja just se semmoinen, niinku, että no eihän tää ole vaarallista verrattuna tupakkaan, että niinku, tämän tyyppisiä asioita ehkä sitten vähän käydään läpi. Niin keskusteluissa. Ja sitten kun siinä on just semmoinen, vaikka tupakkaan verrattuna, niin tupakassahan tulee semmoinen paha haju, tai se jää semmoinen tupakasta sellainen haju, ja sitten noissahan ei jää, kun se tuoksut semmoiselle mansikalle. Kyllä. Niissä sitten jotenkin se niinku, riippuvuus sitten on semmoista ehkä huomaamattomampaa, että kuvitellaan, että, niinku, että no, nikotiini jää koukkuun ja niinku, tupakka jää koukkuun, mutta sitten silleen, kun kuvitellaan, että se on niinku joku sähkötupakka, että se on vaarattomampaa, että silleen, no ei ole koukussa, tämä on vaan kivaa tekemistä, tai silleen, Kyllä. Mutta siihen ollaan kuitenkin, että se riippuvuus on. Kyllä, ja sitten musta tuntuu, että siinä ehkä jotenkin, jos ajattelee perinteisesti tupakkaa, missä on paljon nikotiinia ja muuta, niin se riippuvuus on niin kuin hyvin moni semmoista
alasta, miten sen sanoisi, että niinku siellä on sitä sosiaalista riippuvuutta ja sitten on sitä fyysistä, niin myös tuntuu, tämä on ihan vaan siis minun oma tuntuma, mutta myös tuntuu, että siihen niinku sähkötupakka on enemmän semmoinen sosiaalinen niinku riippuvuus versus sitten ihan niinku semmoinen fyysinen riippuvuus. Jep. Ja on se semmoinen niin etenkin noilla koululaisilla, että no mitä tehdään välkällä, että mennään sinne tupakkapaikalle ja nähdään niitä muiden alojen opiskelijoita, jotka on kavereita, että no tavataan siellä tupakkapaikalla ja moikataan koulussa. Ja sitten sitä ehkä ollaan sille, että kun tupakka poltetta ulkona, sitä ei Suomessa poltta sisällä. Ja eihän minun mielestä niin sähkötupakkakaan meillä sisällä saisi polttaa. Ei että esimerkiksi Riverian kaikki niin kuin sisätilathan on ihan täysin niin kuin savuttomia ja nikotiinittomia tiloja, samoin myös piha-alueet, että sitten vasta kun mennään niin kuin rajojen ulkopuolelle, niin sitten. Kyllä. Mutta kyllä niitäkin aina näkee noissa sisätiloissa, että osaa niitä polttaa. Niinpä. Meillä ainakin yläasteella oli silleen, että harva se päivä tuli joku palohälytys siitä, että joku on sähkötupakkaa vessassa polttanut. Tai sitten tulee semmoinen hirveä pilvi ja tuoksu aina käytävälle, kun joku avaa vessaoven. Mutta tuosta aasinsiltana, että niinku, millaisia vierotusoireita, eli tommosia niksaoireita nuorilla näkyy niistä? No, tää oli vähän hankalampi, kun yritin miettiä just sitä, että minkälaisia keskusteluita on käynyt niin kuin nuorten kanssa, niin he ei ehkä tuo niin kuin ilmi semmosia niin sanottuja niin kuin konkreettisia oireita, mutta ehkä sen semmoisen niin kuin ärtyneisyyden lisääntyminen, keskittymiskyvyn puute, päänsärky, semmoinen niin kuin levottomuus, että sen jotenkin niin kuin eniten ehkä yhdistäisin, että ei ehkä varsinaisesti semmoisia ihan niinku fyysisiä, että enemmänkin just sitten siihen henkisen riippuvuuden semmoisia niinku liittyviä oireita. Niinpä. Me ollaan itse tässä työssä niinku pyritty pohtimaan sitä mielen hyvinvoinnin näkökulmaa, että se ehkä saattaa monilta unohtua tässä, että niinku miten se vaikuttaa just vaikka jaksamiseen tai mielialaan se nikotiini ja myöskin sit ne vierotusoireet, että molemmat niinku. Että se nikotiini aiheuttaa niinku varmasti vireystilan laskua ja pidemmän päälle sitä, niinku, vaikka se saattaa hetkellisesti nostaa sitä vireystilaa ja jaksamista ja sitä keskittymistä ja sitä boostia tuo, mutta pidemmän päälle sehän niinku oikeasti on huonoksi. On ja moni sitten niinku ehkä selittää sitä käyttöä myös sillä stressinpurkukeinolla, että se on keino purkaa stressiä, että pääsee hetkeksi niin kuin pois siitä tilasta tai tilanteesta ja sitten kun yritetään siitä keskustella, että hei, olisiko jotakin muita konsteja, keinoja sille stressin purulle kuin sitten esimerkiksi vaikka nikotiinituotteet tai sähkötupakka, niin siitä päästään monesti hirmu hyviin keskusteluihin sitten. Olisi kyllä paljon muita parempia keinoja jos sille stressin purulle. Jep, vaikka urheilu tai ihan sama kellä mikäkin kädentaidot, maalaaminen tai mitä näitä nyt on. Kyllä, stressi on loputa nekin. Se olisi kyllä aina homma. Tai vaikka kyllä, vaikka joku karkki, vaikka sekään nyt ei liian usein, mutta sekin antaa kyllä nyt energia pienempi pahe ottaa vaikka namu päivässä kuin jotain nikotiinituotetta. Millaista se sähkötupakoinnin tai nikotiinikäytön ennaltaehkäisy on terveydenhoitajan työssä? Joo, tätä yritettiin myös vähän tuumia kollegoiden kanssa. Et monta kertaahan se tilanne on, että kun nuori tulee siihen vastaanotolle vaikka eka vuoden terveystapaamiseen, niin siinähän me kartoitetaan niitä elintapoja ja päihteiden käyttöä ja kaikki nikotiinituotteet ynnä muut. Niin ei ehkä varsinaisesti siinä se ennaltaehkäisy niinkään näy, mutta sitten just siinä esimerkiksi tosi tärkeä muistaa, että on paljon nuoria, jotka ei käytä päihteitä, ei käytä nikotiinituotteita. Heillä on hyvin negatiivinen suhtautuminen kaikkiin sähkötupakoihin ynnä muihin, niin sen palautteen antaminen sille nuorelle, että hei, et ihan huippuhomma, että mahtavaa, että olet pystynyt pidättäytymään näistä ja jatka samaan malliin, että saa tavallaan hän sitten sitä vahvistusta sille omalle päätökselleen, niin se on mun mielestä myös tosi tärkeää sitä ennaltaehkäisevää. Tokihan meillä sitten on myös oppilaitoksella pyritään pitämään aina pop-up-tapahtumia milloin mistäkin aiheesta ja meillä oli sitten semmoinen Riverian oma kampusmestari, jolla oli ihan oma semmoinen nikotiiniparkkihommasysteemi ja muut, että pyritään niin kuin myös ihan oppilaitostasolla siihen ennaltaehkäisyyn. Kyllä. Tuo kuulostaa hyvälle, just tuo positiivinen siihen, että kannustetaan just niitäkin, ketkä ei käytä, että hei hienoa, että et käytä, että tuokin on niin kuin tosi hyvä pointti ottaa huomioon myös tuo. Niin. Ja sitten just tommonen niinku puheeksiotto. Niin. Ja sitten se, että niinku kysellään
melkein niinku kuitenkin aina, jos käydään jossain lääkärillä tai jossain terveydenhoitajalla, missä vaan, niin kysytään ne samat asiat. Se on semmoinen normi, että kysytään päihteet ja kaikki tämmöiset elämäntavat ja tämmöiset, niin sitten kun niitä kysytään, niin sitten se ehkä saa niinku pohtimaan niitä, että no, käytänkö mie tai paljonko mie käytän tai silleen, niinku, että niistä ollaan kiinnostunut, niin se ehkä... Kyllä, ja sitten se on se tavanomainen vastaus, että kun kysyy, että no, käytätkö mitään nikotiinivalmisteita, niin ensin on ehkä silleen, että no ehkä joskus, niin sitten siitä on hirveän hyvä päästä niinku siihen, että no mikä se on se joskus, että minkälaisia ne tilanteet on, mitä se on, se mitä niinku käyttää, mitä siihen niinku liittyy siihen tilanteeseen. Et ne on monesti hirmu hyviä ne keskustelut, että pyritään siihen, että se ei ole semmoista painostavaa tai kauhean niinku tuomitsevaa, vaan nimenomaan, että hei, mikä kaikki siihen niinku kuuluu, niin ne on sitten taas kanssa myös sitten vähän sitä ennaltaehkäisevää, että päästään niinku sinne juurille, että mikä siellä niinku vaikuttaa siihen käyttöön. Niinpä. Se just lähtee jokaisesta itsestään se, että kyllä tiedostaa. Ja jos vielä vähän enemmän voitaisiin puhua, että millaisia keinoja teiltä löytyy siihen käytön puuttumiseen, tai puhuttiin jo sitä ennaltaehkäisystä, mutta niin enemmän ehkä se käytön puuttumiseen, että onko jotain ihan konkreettisia keinoja? Joo, eli Siun Sotessa meillä on käytössä ihan tämmöinen yhteisesti ehkäisevän päihdetyön alueellinen hoitoketju. Ja sen löytää ihan Siun Soten yleisiltä verkkosivuilta, että sinne voi kuka tahansa opiskelija IT, opiskelijahuolta ja läheinen mennä. Ja siellä on osiot niin kuin tavanaan, miten sen sanoisi, tavan kansalaisille ja sitten ammattilaiselle. Eli siellä on hyvin paljon eri asioita, mitä voi ihan käydä läpi. Mutta ehkä oikeastaan omassa työssä se kaikista konkreettisin on ne semmoiset niin kuin tukikäynnit, että oikeasti ollaan kiinnostuneita siihen, että siellä olisit valmis lopettamaan, no mitä se vaatisi, että siellä lopettaisit, tavattaisiko muutaman viikon päästä uudestaan ja katsottaisiko, että miten se on niin kuin lähtenyt sujumaan. Ja sitten totta kai, jos nyt on ihan esimerkiksi vaikka nikotiinin tosi pahasti koukussa, niin totta kai sitten meidän lääkäri voi kirjoittaa reseptillä ihan sit nikotiinikorvausvalmisteeseen reseptinkin, että totta kai keinoja ja konsteja löytyy, mutta niin kuin hyvin sanoit, että se lähtee niin kuin sieltä omasta itsestä. Nyt sitten lopettamisen tukemista Kyllä. on pitkälti. Onko teillä tämmöistä käytössä, tämmöistä Who Get On Nicotine checklist-testiä, että meillä on siitä meidän tuossa opinnäytetyössä? Joo, sitä meillä ei ole valitettavasti käytössä, että meillä on nyt se hoitoketju, mitä kautta me ollaan sitten niin tämä oli ihan ensimmäinen kerta, kun kuulin tästä, oppii uutta. Kyllä, että se on semmoinen testi, se on kehitetty just tunnistamaan riippuvuuden ensimmäisiä merkkejä. Siinä on 10 kysymystä ja niihin vastataan kyllä tai ei. Ja sitten siinä, että miten paljon sä saat niitä pisteitä tai mitä enemmän saat, niin sitä voimakkaammin on koukussa siihen nikotiiniin. Että siellä just kysytään näistä, miten voit lopettaa ja ootko lopettanut ja millaisia vierotusoireita. Se oli semmoinen, löytyi tuolta THL:ltä. Sitten on ilmeisesti tämmöinen EHEA-hanke menossa muun muassa meidän niin kuin ton toimeksiantajan sen Pohjois-Karjalan kansanterveyden keskuksen kanssa. Niin se EHEA-hanke siis kehittää parhaillaan nikotiinituotteiden lopettamisen tukea nuorille. Ja kohderyhmänä ovat just yläkoululaiset ja toisen asteen opiskelijat. Ja tavoitteena on, että tukea annettaisiin nuorille kouluterveydenhoitajien ja muiden sote-ammattilaisten kautta. Kyllä. Ja semmoinen niin kuin ratkaisuja vaikuttavaan ehkäisevän päihdetyöhön. Kyllä, ja meilläkin on tosi paljon yhteistyötä ollut just EHYT ry:n kanssa, että siellä on niin kuin ihan meille koulutuksia ja nytkin tässä ihan hiljattain, haluaisin sanoa, oliko viime kuussa toinen osio nimenomaan näistä nikotiinituotteista, niin ihan meille kaikille terkkareille, niin et tiivistä yhteistyötä kyllä niin kuin sieltä puoleltakin saadaan sitä, ja nimenomaan saadaan sitä ajanmukaista tietoa. Kyllä. Et se on niin kuin tosi tärkeä yhteistyökumppani kyllä ollut. On, ja kun nekin koko ajan kehittyy ja koko ajan muuttuu tuo nikotiinikulttuurikin, niin kuin on just muuttunut, vaihtunut tupakasta noihin sähkötupakkatuotteisiin. Hyvä, että saa aina uutta tietoa. Niinpä, tämmöinen yhteistyö ja moniammatillisuus. Niin, kyllä. Se on se Tämä sana. juuri. Tämä ihana sana. Se on tärkeää. On. Just kyllä oli jännä uutinen liittyen tuohon sähkötupakointiin ja niin kuin harrastuksiin, että miten se liittyy. Se
ylipäätänsä nikotiinin käyttö niin kuin, urheilijoilla ja seuroissa ja tämmöisissä, että on valmentajat puhunut siitä nikotiinin käytöstä nuorille. Oli ihan tehty tuossa Joensuussa jalkapalloseuran niin kuin, Karjalaissa taisi olla joku juttu. Että oli haastateltu valmentajia, että he ovat ihan antaneet niin kuin, jäähyä harkoista. Kyllä. Että Kyllä. jos jäät kiinni, niin et pääse harkkoihin. Että se on oikeasti niin kuin, aika hyvä keino. On, ja se on nimenomaan niin kuin hirveän hyvä, että siinä on niin kuin nuorella mahdollisimman laaja se verkosto siellä ympäristössä, jotka niin kuin on niin kuin nikotiinituotteita vastaan, ja sitten tavallaan sillä omallakin esimerkillä pystyy näyttämään, että hei, että se on parempi, kun näitä ei käytä, ja on saman kuullut kanssa ihan nuorilta itseltään, kun kyselee, jos on vaikka ihan pitkän linjan urheilijaharrastaja, niin kyllä heillä on hirmu tiukat säännöt siihen, että siellä just korostuu varmaan se ryhmäpaine, että kun muut käyttää. Ja se että niinku suorituskykyä nostaa se uskomus. Niin, vaikka ei se nyt nosta sitä kuin ehkä hetkellisesti tai tuo semmoisen, mutta... Tämä on hirmu hieno juttu, että niinku on valmentajia just niinku tavallaan koulutettu puhumaan näistä nikotiinituotteista ja muista, että se tieto kulkee nytten ja lisääntyy nyt. Ja että ne on huolissaan just niistä omista pelaajistakin tai niiden terveydestä, niin tuokin on tosi hyvä. Kyllä. Hyvä. Sitten meille tuli tommonen kysymys, että onko se totta, että voiko muut kouluhenkilökunta kuin opettaja tai rehtori niin takavarikoida niin kuin alaikäisiltä noita nikotiinituotteita tai vapeja niin kuin koulumaailmassa? Joo, tuo oli kanssa semmoinen, että piti mennä ihan opetushallituksen verkkosivuille ja ruveta miettimään, mutta kyllä se menee silleen, että se on niinku rehtori tai opettaja, että esimerkiksi terveydenhoitajana niin en niinku koe, että pystyisin lähteä niinku takavarikoimaan. Totta kai voin aina keskustella ja tietenkin ohjaan, että jos koulun vaikka sisätiloissa näen, että siellä on nikotiinituotteiden käyttäjiä, niin kyllähän meidän pitää niinku ohjata heidät sitten niinku ulos. että semmoista niin kuin kokonaisvaltaista, mutta se ihan se semmoinen takavarikointi, niin opettaja tai rehtori, mutta minä luulen, että niitä tilanteita, en tiedä. Niin, no ehkä varmaan vähän harvakseltaan ehkä on, että minusta tuntuu, että tuolla ammattikoulu- ja lukiomaailmassa, eli kun puhutaan toisesta asteesta, niin sitten taas se sääntöjen noudattaminen on hyvin semmoinen niin kuin jo aika selvää, että kun se on jo peruskoulussa ne samat säännöt, niin sitten kun tullaan toiselle asteelle, niin se on aika semmoinen selvä. Iskostunut jo ne säännöt. Ja se takavarikointi niin kuin koskee niin kuin alaikäisiä. Kyllä. Toisella asteella sitten on jo täysikäisiä, mutta on myös niitä alaikäisiä. Kyllä. Teillä semmoinen vähän pehmeämpi lähestymistapa. Että... Joo, että kyllähän nyt niin kun aivan taatusti on sääntöjen rikkomuksia ja aivan taatusti takavarikoijaankin, sitä en sano, mutta et ehkä se niin kun omassa terveydenhoitajan työssä näkyy niin kamalan vähän sitten se semmoinen, että et pyritään kuitenkin niihin keskusteluihin ja silleen hyvässä hengessä. Sitten meitä myös kiinnosti, että minkälaisia onnistumisen kokemuksia on ollut sulla töissä, että miten se vaikka sähkötupakoinnin tai nikotiinituotteiden lopetus on onnistunut? Tai? Siis lähtökohtaisesti myös tuntuu, että nuorilla on hirveän hyvät valmiudet lopettamiseen. Et monesti se nikotiinituotteiden käytöaloitus voi lähteä kokeilusta tai vaikka siitä ryhmäpaineesta, mutta hirmu moni sitten kuitenkin tajuaa sen ihan itse tai jonkun vaikka huoltajan kanssa käydyn keskustelun kanssa, että he rupeakin miettimään, että no eihän tässä loppujen lopuksi ole mitään järkeä. Eli heillä on myös sitten niin kuin äärimmäisen hyvät konstit siihen lopettamiseen jo itsellään. Et tosi monesti kun tullaan siihen ekan vuoden terveystapaamiseen ja jutellaan näistä päihde- ja nikotiiniasioista, niin tosi moni sanoo, että joo, että yläasteella tuli käytettyä vaikka nuuskaa ja nyt on niin kuin vähentänyt sitä jo vaikka puoleen tai vielä enemmänkin ja tarkoitus on lopettaa se kokonaan. Että hirmu monella on sitten vaikka autokouluun säästäminen, että ne rahat ohjautuu sitten vähän muihin juttuihin. Että et myös tuntuu, että se semmoinen oma rooli terveydenhoitajana siinä lopettamisen tukemisessa on ehkä enemmänkin olla se kuunteleva ja se utelias ihminen, joka kyselee siitä, että heillä kuitenkin on jo sitten hirveästi sitä niin kuin voimavaroja siihen lopettamiseen. Ja tietoa itselläkin. Kyllä.
Ja aika monesti myös kaveritkin saattaa olla siinä, että Kyllä. päätettiin kaveriporukassa, Niin. että lopetetaan. Et tehdään tämmöinen haaste, että kuka lopettaa aikaisemmin. Vaikka Kyllä. tämä niinku yleisyys vaan kasvaa, niin silti tuntuu, että nuorilla nykyään on kuitenkin paljon enemmän niinku semmoista niinku tietoa ja semmoista niinku ymmärrystä omasta toiminnasta ja silleen niinku fiksuja ajatuksia. Jep. Kyllä, on. Kyllä. Nyt vertaa vaikka oman nuoruuteen, kun ei ollut, tai sosiaalinen mediahan se on se varmaan suuri, mikä tätä Niin. työntää Tai ja jotain turkuttaa. niinku omia vanhempia Kyllä. tai kavereiden vanhempia, niin minusta tuntuu, että niille ei ehkä ollut niin hyviä keinoja lopettaa välttämättä. Että sen takia ehkä ne vielä polttaakin Kyllä, vaikka kyllä. tupakkaa. Jep, onneksi on tullut näitä, ollaan kehitytty. Kyllä. Entäs minkälaisia haasteita siinä lopettamisessa on ollut? Mitkä ne suurimmat haasteet? No, ehkä se on se, edelleen vetoaisin siihen, niin kuin siihen sosiaaliseen paineeseen. Et se on varmaan se, että muutamia keskusteluja nyt tästä ihan viime ajoilta, niin esimerkiksi se, että koulussa saatetaan käyttää nikotiinituotteita, mutta kotona ei. Niin silloinhan päästään siihen keskusteluun, että no mikä täällä koulussa on se, mikä tekee Kyllä. se, että kun no kaikki muutkin lähtee. Ja, et se varmaan on semmoinen aika isokin haaste Kyllä. toisilla, että se oli nyt ehkä ensimmäinen, mikä tuli mieleen. Voi se olla, että kotona on kielletty. Kyllä, Että ei niin. saa, Kyllä. että sitten kotona ehdoton ei, ja sitten kun kaverit käyttää koulussa, niin no, Kyllä. voisin sitä kokeilla Välttämättä itsekin. se ei ole sit niin tärkeää, että niinku näkisi sen vaivan kotoa Niin. silleen, että lähdenpä nyt salaa jonnekin Ulos, lenkille. Kyllä. Eli siitä päästään siihen, että harvalla on sitä ihan niinku fyysistä riippuvuutta Kyllä. siihen. Että se, Että se on se sosiaalinen. Kyllä. Sitten tullaan, että mitä riskejä tai haittoja sähkötupakoinnista ja nikotiinin käytössä on. No, ehkä just se semmoinen niin kuin, tietynlainen just se riippuvuus, mahdollinen hengitystieoireet, ihan nämä tämmöiset hengityselinsairaudet, mutta sitten esimerkiksi myös tämmöinen, että jos sulla on perussairauksina vaikka astma, niin se voi heikentää sitä hoitotasapainoa sit aika paljonkin, että se saattaa oireilla monilla tavalla ja sitten yllättäen myös siis semmoiset ihan niin kuin ristiriitatilanteet sosiaalisissa suhteissa. Et esimerkiksi jos vaikka seurustelukumppani ei hyväksy nikotiinituotteita tai ei halua niitä käyttää ja itse käytät, niin sit siinä voi tulla myös ihan tämmöistä niin kuin sosiaalisissa tilanteissa tämmöisiä painejuttuja, mitkä kyllä, sitten voi ristiriita. ahistaa ja puristaa. Että Niinpä. hyvin moninaisia. Niinpä. Ja just kun niinku siinä meidän toisessa jaksossa konstaapeli Danielin kanssa, niin niistä kaikista tämmöisistä niin kuin välittämiseen ja myymiseen liittyvistä jutuista, että tulee erimielisyyksiä, tappeluita, varkauksia, kaikkea tämmöisiä. Lainataan rahaa ja kaikkea semmoisia selkkauksia tulee, niin nekin on just siinä riskejä ja haittoja näissä, mutta etenkin just ne terveydelliset, että vielä ei edes kaikkea tiedetä sähkösavukkeista, Kyllä. ei todellakaan sähkötupakoista, että mitä ne tosiasiassa sisältää ja mitä niiden sisältämät aineet vaikuttaa, niin miten ne vaikuttaa terveyteen, etenkin kun ne höyrystyy, kuumentuu, ne nesteet. Kyllä, ja mitä kaikki just aineita niistä löytyy, Niin. että nehän vasta näkyy useamman vuoden päästä. Kyllä tämä just, että sit se pitkän tähtäimen. Sitten taas jos puhutaan perinteisesti vaikka tupakasta, niin siitähän on tutkimusdataa jo niin paljon, että kaikki suurin piirtein tietää, mitä se tekee. Mutta Että kun siellähän on vaikka mitä lyijyjä ja pakkasnestettä Kyllä. ja mitä kaikkea Varmaan. niissä onkin. Kyllä. Ja huumaavia aineitakin Niin. oli löytynyt, Joo. löydettiin semmoinenkin uutinen, että oli rantautunut niihin. Ja Kyllä. kyllä. Että ainakin on sitä lyijyä. Kyllä. Tutkimuksissa selvinnyt, että sitä löytyy ja hermomyrkkyä ja hyönteismyrkkyä ja sitten raskasmetalleja ja kuparia, sinkkiä, semmoista, Joo. että Kaikki mitä maailman kaikkea ne aineet. pidemmän päälle oikeasti tekee Jep. ihmiskeholle, ei varmasti hyvää. Ja se, että jos vähän puhutaan siitä niin kun tästä periaatteesta, että, niin kun, että miten se toimii, että niin kun niissä nesteissä, kun siis ne höyrystetään sillä laitteella, kuumennetaan, niin se semmoisien aineiden, kun ei myös itse edes tiedä, että mitä nämä on, että propyleeni, glykolin ja glyserolin avulla höyrystetään sitä nestettä ja höyrystettynä ja hengitettynä
se makunesteiden propyleeniglykooli muuttuu syöpää aiheuttavaksi formaldehydiksi, että tämmöisiä Kyllä, vaikeita ihania sanoja, että ei sanoja. myöskään ymmärrä, että mitä kaikkea ne Ei. mitä ne on, ja sitten, että niinku on tutkimuksissa aiheuttanut syöpää, niin kuulostaa hurjalta. Ja ehkä itsekin sitä keskustelua välillä sitten siihen suuntaan, että joo, tilaat jonkun säiliön jostakin maasta ja miten se niin kuin loppujen lopuksi tiedät, mitä siellä säiliössä on, mitä se neste niin kuin on, niin tuntuu jotenkin hurjalta luottaa vaan siihen, että siellä netistä jotain tilaat ja sitten hengität sitä omiin keuhkoihin, niin aika villiä. On ja sitten tai vaikuttaa, tulee ne popcorn-keuhkot. Niistäkin on puhuttu. Niin, että tulehdussairaalinen tilahan se on tuolla keuhkoissa. Ja just sitä, että ei tiedetä myöskään sitä, että onko ne niinku pysyviä haittoja. Niin, kyllä. Että sinne tulee joku tulehus ja vaurioittaa keuhkokudoksia, niin On. Ja sitten itse jotenkin ajattelen myös sitä, että monesti sähkötupakoinnin saattaa aloittaa hyvinkin pienenä, jopa siellä alakouluiässä, että sulla on kuitenkin kasvava ja kehittyvä keho siinä, että miten raskaasti se voi vaikuttaa sitten siihen kehitykseen ja vaikka keuhkojenkin kehitykseen, että jääkö sinne sitten joku pysyvä haitta. Jep, ja sitten kun se vaikuttaa myös nuorilla aivojen kehittymiseen, että sekin on, että vaikuttaa moneen. Sitten vielä tähän loppuun tämmöinen yksi pähkinä purtavaksi niin sanotusti, että jos sulla olisi yksi toive nuorten hyvinvoinnin ennaltaehkäisemiseksi, niin mikä se olisi? No se olisi se, että jokaisella nuorella olisi joku aikuinen, kenen kanssa jutella asioista silleen niin kuin rehellisesti, aidosti, ja että se aikuinen ei ole semmoinen, joka tuomitsee, vaan on valmis siihen keskusteluun, on valmis kuulemaan, mitä siellä nuorella on sanottavana. Ja sitten myös se, että jokaisella aikuisella olisi oikeasti aidosti aikaa kohdata se nuori silloin, kun nuorilla on sitä asiaa. Kyllä, että on aidosti läsnä, että eihän sen tarvitse olla vaikka oma, vaan se voi olla kaveri tai terveydenhoitaja tai oma vanhempi tai sukulainen tai ihan kuka hyvä, mutta tuo on kyllä tosi hyvä pointti, että luottaa sitä ja tekee semmoisen luottamussuhteen siihen nuoreen. Mä ainakin itse toivottavasti tulevina terveydenhoitajana olla sille helposti lähestyttäviä. Ja ei olisi just semmoinen tuomitseva. Niin. Kyllä. Niinpä. Ja se on, kun lähtee keskustelemaan ja on valmis, että sieltä voi tulla ihan mitä tahansa. Niin. Ja monesti kaikista parasta on, kun kuuntelee. Et nuorilla on valtavasti sanottavaa, jos vain malttaa kuunnella. Niin. On se kuuntelujalotaito. Sillä kuuntelemalla varmaan saa paljon enemmän siltä nuorelta kuin että lateilee kysymyksiä kysymyksen perään. Kyllä. Kiitos paljon, Virve. Todella hyviä näkökulmia ja ajatuksia ja oli kyllä hyvää keskustelua meillä, mutta tästä olisi ihan hirmuisesti lisää puhuttavaa ihan varmasti. Meillä alkaa aika olla loppumassa, niin kiitos kun tulit meidän vieraaksi. Joo, kiitos, oli mukava tulla. Kiitos paljon. Ja ehkä me vielä törmätään sitten työn merkeissä. Tulevaisuudessa. Eiköhän.